Kenneth Stuberg nimeni ja firman nimi SK Trans. Ja hoidetaan pylväskuljetukset kolmella autolla ja sitten puutavarakuljetukset kolmella puutavara-autolla. Tämä on ensimmäinen Kesla, mitä meillä nyt on, ja se on ollut 2 kuukautta käytössä. Loglifti oli aikaisemmin mulla, ja Keslan nosturissa se teki mulla sen kokonaiskuvan, se vaikutus siinä, että tämä oli justiin se koko, mitä mä oon hakenut, ja sitten mä sain rakennettu ja suunniteltu tämän nosturi just niin kuin mä halusin. Varsinkin tämä hyttirakennelma sitten ja siirtopuomi ja jatken rakennelma, niin se teki mulle vaikutuksen. Ja halusin kokeilla jotain uutta, sekin siinä. Tämä on vähän räätälöity. Tämä on se Excel Vision-malli, mitä mulla on tässä uusissa nyt. Ilmajousitettu penkki ja integroitu ilmastointi ja vähän isompi hytti. Eli kaikki on kohilla. Meillä on sähköohjaus tässä ja sen mä oon valinnut sen takia, että mä halusin helppo ajavan koneen, vaikka mä oon nyt pitkään ajanut mekaanisella, mutta nyt on sähköohjaus minivipulla ja Ulsbergin venttiili. Se on se kokemus, mitä meillä on ollut Ulsbergilta, että sehän on pitkään kokemus on ollut, että se on ollut muissa koneissa kanssa, että mä tiedän, että se toimii. Z-mallin edut on tässä pylväsajossa ehdoton mulle, koska se on, että saa kasattu hytin taakse. Ja samaten on puuautossa, niin me saadaan sen kasattu ja se ei vie sitä kuormatilaa.